Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Ilonurkkaa. Avatar. Joo, mä teen tässä lähiaikoina joko huomenna tai sitten maanantaina teen videon liittyen James Cameronin uraan muutenkin. Koska mun mielestä James Cameron on, se on kuitenkin meikälle yksi top 10 ohjaaja kuitenkin, niin on semmoinen ohjaaja, joka mun mielestä harvoin tekee mitään virheellistä elokuvaa. En kuitenkaan näin häntä perfektionistina, mutta enemmänkin semmoisena elokuvan tekijänä, joka tykkää kertoa tarinoita erilaisemmalla tavalla kuin muut ohjaajat aina tähän päivään mennessä asti. Mutta siitä vähän tarkemmin huomenna, kun huomenna tai sitten maanantaina, kun mä tein uuden miksi juuri hän videon liittyen James Cameroniin. Tämä koronan hirmu elokuvateollisuudelle on tehnyt tosissaan jatko-osan tälle vuoden 2009 valmistuneelle Avatar-elokuvalle, joka kantaa nimeä The Way of Water. Ja tämä jatko-osa tosissaan ilmestyy teattereihin tämän vuoden joulukuun aikana, oliko se muistaakseni 23. päivä vai ennen sitä. Ja olen itse hyvin tälläkin hetkellä hieman jalat maan päällä skeptinen tämän uuden tilanteen kohdalla, mutta kuitenkin trailerissa on yksi murto-osa sekunnin kohtaus, minkä kohdalla mä olen, että jep, tämä pitää kokea mahdollisimman hienolta isolta kankalta ja ehdottomasti 3D:nä. Näytinkö mä oikein? No toivonkaan. Anyway. Ja James Cameron sitten päättäväisesti teki melkoisen tempauksen ja repi ulos alkuperäisen ensimmäisen elokuvan Disney Plusan kautta. Ja sanoi sitten kaikille, että tämä pitää nähdä ehdottomasti teatterissa tämä ensimmäinen osa tätä uutta elokuvaa varten. No, olisi voinut Cameron vaikka ajoittaa tämän vähän myöhempäänkin ajankohtaan, koska nyt ollaan kuitenkin vasta, ollaanko me syyskuussa ja olemme syyskuussa ja no anyway, kuitenkin. Annetaan kuitenkin tälle elokuvalle semmoinen hyvä tämmöinen puoliväliaikainen näyttäytyä sitten kankalta, että miten ihmiset tähän reagoi. Anteeksi. Joo, muuten vissuja, että sain äänen kuntoon. Jeps. Eli meikäläisen kokemus tämän elokuvan kanssa ovat hyvinkin Eli vuonna 2009, kun tämä oli, mä muistan, kun episodin kanssa oli semmoinen niin Avatar pohjainen, siinä oli tämä Jaxali, tämä Navi-versio oli siinä, ja tämä oli niinku semmoinen niinku the biggest movie of that time, niin kuin oikeasti the biggest one, niin kuin, että kaikki niin kuin mullistui tämän elokuvan myötä ja miten sitä hehkutettiin niin kuin ennakkoarvioidellisesti. Ja muistaakseni episodi antoi tälle 3 tähteä, se väärin muista. Mä en nyt ihan tarkkaan muista tämä, mutta taisi olla näin. Ja niin, leffa tosissaan sitten on just saavumassa saman vuoden aikana, kun meikäinen joutuu muuttamaan järven päästä. Eli mä en näe teatterissa sitten sen jälkeen ollenkaan. Sitten kävi näin, että mä joudun muuttamaan takaisin tänne päin. Ja silloin aikanaan meikäläinen harrasti jotain toimintaa. Ja katsoin sitten vähän eri kautta tämän Avatarin ja. Okay. It was a movie. Sitten mä ajattelin, että no, mennään katsomaan sitä sitten kankaalta paikalliseen teatteriin. Meillä silloin siihen aikaan mitä nimeä oli tuohon teatteriin, mutta mentiin sinne katsomaan ja saavuttiin sinne painotalolle, mikä ennen oli. Sitten sen jälkeen tuli vielä kinomikkoja jne. Kunnes sitten se vaihtui sitten tosissaan, taas kinoherroksi, mutta se on nykyään sitä kinohirvi. Niin tosissaan saavutin painotalolle, heti kantari Enu siinä soittaa kitaraa ja hän repii lipusta kannat ja mennään istumaan penkeille ja leffa alkaa ja okei. Semmoinen leffa, joo.
ei tämä ollut sen kummosempi. Ja mä en ole sen jälkeen nähnyt tietääkseni oman makoni mukaan leffaa varmaan, varmaan levyltä ehkä joskus, varmaan ehkä kerran mun tietääkseni. Mä en koskaan pitänyt leffaa minkälaisena niin kuin, missään niin kuin arvossa oikeastaan. Et niin kuin, kuten Peter von Bachkin sanoi, niin yhdessä lähetyksessä, että ei se ollut sen kummoinen elokuva, on tuommoinenkin aikoinaan nähty. R.I.P. Peter von Bach. Ja jotenkin mä olin vaan sitten, että kai se varmaan siitä on semmoinen elokuva. Ja tuohon aikaan meikäläisen idiotismin hyödyntämä aivokapasiteetti oli vaan monta kertaa, kuten monet muutkin, että joo, mennään samalla mielipiteellä, kuten muutkin elokuvien katsojat tekevät. Meikäläinen kirjoitteli arvostelu, jossa melkein kaikki leffat oli 5/5, ja sitten oli niitä surkeampiakin tuli mukaan, ja meikäläisen asuntona huoneessa oli tämän A4:n kokoisia leffajulisteita, siis oikeasti huone oli ihan räjähtämäisenä siihen mallitukseen, mutta hei, alla movies, so what? Keräsin minimaalisesti elokuvia, katsoin elokuvia päivittäin. I just love to watch movies over again. Eri tavoilla. Kin. Ja sitten jotenkin mä niin sitten sen vuoden jälkeen, sitten kun mä saavuin tänne tutumpaan kotikumpuun ja rupesin sitä seuraamaan enemmän asioita niin kuin omalta vinkkeliltä ja katsomaan elokuvia ja muutenkin niin kuin elämään niin kuin eri tavalla ja muutenkin, niin arvoisin niin kuin huomaamaan sen jälkeen, että eiköhän minä voisin katsoa elokuvia vähän toisella tavalla. Ja no, ollaan nyt tässä päivässä. Olen katsonut aika paljon elokuvia tähän mennessä. Mä oon pyrkinyt katsomaan myöskin semmoisia alta pois, mitä minä olen aikaisemmin katsonutkaan. Silti kuitenkin monta kertaa tässä mun kanavalla on puhunut, kun joku päivä mä arvostelen Avatarin teille. Antaa siitä hyvät mielipiteet. Joku on hyvässä tapaassa mielessä. Ja sitten mä mietin, että you know what, tää tulee tänne äänekoskelle, tää uusi julkaisu tästä elokuvasta. Ja mä ajattelin, että se olisi joko mentävä perjantaina katsomaan tai sitten huomenna, koska huomenna täällä on kuitenkin 3D-näytös. Mä ajattelin, että kun mä en 3D-nä tätä nähnyt aikaisemmin, mä olisin niin kokea tämän 3D-nä, mä ajattelin, että katsotaan nyt kuitenkin tämä 2D-julkaisuudessa uudestaan. Ja mahdollisimman avoimin mielin. Jätetään nämä vertaukset Pocahontas ja Tanssisusien kanssa ja kaikki muihin tämmöisiä leffoja, mitä tämä leffa oikeasti verrataan, ne on jumalattoman paljon tarina on tosi sakritisoitu, mutta teosteita ylistetään ja näyttelijöitä ylistetään ja muutakin elokuvan niin ulkonäköä oikeasti ja visuaalisesti nimet on ylistetty monia vuosia, mutta tosissaan se tarina on vaan kaikille silleen, että ei voi, tämä ei ole sama. Mutta sieltä kuitenkin mä vaan niin pyrin olemaan elokuvissa mahdollisimman avoin. Mä en pysty katsomaan enää elokuvaa sen jälkeen semmoisella mallilla, miten muut sitten kommentoi perään meikäläisen mielipiteistä, koska nimittäin aina kun mä saavun teatteriin katsomaan mahdollisimman uuden elokuvan, missä oikeasti jossakin vaiheessa mä oon niin vähän hypeessä mukana, mutta niin tyyliin mä en odota elokuvalta mitään isoa nykyään. Mä haluan vaan kokea jotain uutta. Ja mä toivon, että mitä James Cameron sanoi, että Avatar 2, eli The Way of Water, onkin semmoinen elokuva, joka on täysin odotuksien arvoisesti vähän niin kuin piilossa, että mitä se oikeasti on tulossa, niin toivon mukaan näin on, koska nykyään itse asiassa tämä on hyvin harvinaisen, ei mitään harvinaista, vaan oikeasti tämä on nykyään niin selvä homma kaikille, jotka menee katsomaan elokuvia, niin kaikki tietää, mitä elokuvissa tulee tapahtumaan. Mutta on olemassa sitäkin elokuvia, joiden kohdalla ihmiset ovat olleet semmoisia niin kuin yllätyksellisesti, niin kuin tulee pois teatterista, että okei, tuota mä en osaa odottaa ollenkaan. Nämä on vaan hyvin harvinaisia tapauksia kuitenkin ihmiset. These are rare occasions. No niin, nyt kun on tätä pientä murusen polkua rakennettu tähän elokuvan mietteeseen, niin okei. Täytyy sanoa, että Avatarin näkeminen oli mitä hienoa kokemus teatterissa nyt sitten niin kuin oikealla asenteella katsottuna.
Tämä on semmoinen elokuva, joka oikeasti vaan niin kuin pistää enemmän niin kuin mietityttämään tapaa, miten ihmiset katsoo nykypäivänäkin elokuvia, koska silloin kun tämä ilmestyi, niin melkein kaikki elokuva sen jälkeen halusi niin kuin olla semmoinen vähän niin kuin Avatarin kaltainen blockbuster-elokuva niin kuin vuoden loppuun mennessä. Ja näitä trenderoitiin hyödyntämään näiden Harry Potter-elokuvien kanssa ja Twilight-elokuvien kanssa ja Star Wars-elokuvien kanssa ja you name it. Marvel tekee sitä nykypäiväisesti koko ajan, että ne tekee bigger and bigger and bigger and bigger movies when they make the biggest movie of the time. Ja tosissaan tämä kuudennen vaihe sitten tämä tulee nämä Avengers Kang Dynasty ja Avengers Secret Wars-elokuva tulee, niin ne on varmaan sitten semmosia uusia raharohmuja, mutta saa nähdä, miten käy. Ja tosissaan Avatar oli läpi vuodesta 09 vuodesta lähtien noin 10 vuotta vuoden 10 vuoden ajan tuottoisin elokuva niinku tyyli, että mikään muu elokuva siihen päässyt sen rinnoille, paitsi kuitenkin muistaakseni Jurassic World ja sieltä olisi ollut muutama muukin muun muassa, kunnes sitten Endgame, eli Avengers Endgame tulee ja heitti avaruuskissa nurkille ja sanoi we are the lords now. Mutta mä niin toivoisin, että joku leffa ottaisi kuitenkin vielä semmoisen harvinaisen paikan, joka on niin kuin silleen, että oh, this movie is now the big one. Anyway. Nyt tosissaan tämä vuosi on ollut hyvin mielenkiintoinen elokuvien suhteen, koska tämän hetken suurimpia yllättäjiä niin kuin Kankaalla ovat olleet Top Gun Maverick ja sitten tämä A24:n hirviömäinen elokuvanimi, eli Everything Everywhere All at Once, mikä on edelleenkin meikäläisen alitajunnassa se vuoden paras elokuva. Ja vielä on tulossa myöskin Black Panther, Wakanda Forever ja sitten tosissaan tämä Avatar 2. Mutta voin sanoa, että Avatar ei välttämättä ole vuoden suurimpia hittejä, mutta se saattaa päästä sinne asti. Kunhan vaan ennakkomietteet on just semmoisia, mitkä niinku on, että ne ei ole siis yhtenäisiä. Et niinku olisi oikeasti kiva lukea semmoisia mielipiteitä, mitkä niinku olisi semmoisia hetyrmääviä, että oikeasti löytyy semmoisia kunnollisia niinku mietteitä. Et ne ei ole semmoisia niinku että almost there, vaan niinku oikeasti, että that was a very good movie. Niinku tuli, että ei se päätä olla silleen, niinku, että whatever. Niin, mun mielipide uudesta tästä elokuvasta. Sori, mä menen oikeasti sidetrackille tänä päivänä. Mä oon kyllä tykkäänyt sitä ensimmäistä elokuvasta nyt paljon enemmän kuin aikoja sitten. Mä voin sanoa sen suoraan, että ainoa ongelma, mikä mulla tässä leffassa on, on parin hahmon kohdalla. Mutta se, että tämä idea siitä, miten esimerkiksi kameran tätä kuitenkin niin kuin muhi päässään silloin 80-luvun aikana, muistakseni, silloin kun se on vielä kuitenkin pieni poika, se mietti tätä asiaa, niin kuin tavallaan niin kuin pidemmän aikaa. Vuoden 99 tämä leffa piti niin kuin lähteä vähän kuvaustielle, mutta se ei kuitenkaan onnistunut, koska tehosta siihen aikaan ei ollut kehittynyt paljon parempaan suuntaan, kun sitten hän näki Lord of the Rings 2 tornia, että huomasi, miten klonkku on tehty siinä, se oli sitä mieltä, että yes, we are in a good go now. Ja toki kyllä tämä elokuva ottaa tämmöisiä inspiraatioita, lainauksia tai homaasia tai mitä tahansa ottaakaan liittyen Pocahontaksen ja Tanssisusien kanssa elokuviin. Mutta enemmän mitä oikeasti joku ihmiset näkee tämän elokuvan, mä ymmärrän sen, että ihan kaikkien kuppien teitä kuitenkaan tämä elokuva ei ole kyllä, ja mä ymmärrän sen totta kai, mutta kun mä katson tämän vähän tuoreemmin silmin, niin kuin tavallaan mä niin kuin jätin kaiken vertauksen oikeasti pois. Ja huomasin, miten kun leffa lähtee käyntiin kaikki mainoksen jälkeen, niin heti kun se ensimmäinen niin kuin visio Pandoran kuusta ja siitä, missä kamera lentää niitä puita pitkin tai puiden yläpuolella, ja siinä vaiheessa, kun leffa lähtee sitä käyntiin ja me nähdään Jake Sully niin kuin heräämässä niin kuin tästä yksi 5 vuoden unesta niin kuin tällä avaruuden sisäpuolella, ja päätyi sitten tänne Avatar-ohjelmaan niin
kontrolloimaan niin kuin avatari, joka muistuttaa hänen veljen, koska kuitenkin hänellä oli kaksosveli, joka sitten ammuttiin jonkun baari-illan yhteydessä nähtävästi. Ja hän joutuu sitten ilman mitään koulutusta ja opetusta ja opastusta joutuu käyttämään tätä navia sitten niin kuin tässä operaatiossa, joka sitten on ihan erikoinen operaatio kuitenkin sitten kaiken sen taustan takana. Kun tämmöinen häijympi ja tämmöinen muskelimainen korsto, kun sitä nyt sitä kenraali vai mikä taas olikaan, niin Quadridge, mitä näyttelee Stephen Lang, niin päättäväisesti haluaa tehdä tälle Giovanni Ribisin tämmöiselle hieman Paul Reiser-maiselle Aliens-elokuvan hahmolle palvelukseen, että hän joutuu. Let's just say, human hates nature in this new world. Siinä on elokuvan juoni, melkeinpä pääpiirretään tässä näin, koska mä tiedän, että elokuvan rakenne tarinan puolella oikeasti on semmoinen hyvin monimutkainen kertoa, mutta sanotaan näin, että tässä niin kuin ihmiset ovat matkustaneet tämmöiselle mahdollisimman tuntemattomalle planeetalle ja lähtevät etsimään sieltä jotakin, kunnes sitten ne päätyvät sittenkin ottamaan sen vähän toisenlaisempaa valtaan kuin alun perin suunniteltiinkaan. Ja kun tämmöistä leffaa katsoo kankaalta, niin kuin kuka tahansa katsookaan, niin totta kai referenssit huomataan, mihin elokuvan on viittaamassa tämä tarinan kulku, niin mä itse enemmän keskityin nyt tällä hetkellä tähän Jake Sullin tarinaan paremmin. Mä myöskin keskityin siihen, miten tämä Avatar-ohjelma toimii, miten nämä navit toimivat, miten niin kuin näiden navien omat rituaalit sun muut toimivat tässä elokuvan sisällä tässä maailmassa. Ja se, miten navit eroavat niin kuin toisestaan, niin kuin jos puhutaan näistä ihmisten avatar-versioista naveihin liittyen, plus myöskin siihen, mikä mua uudestaan ihmetytti niin kuin positiivisessa mielessä, että miten elävä tämä planeetta oikeasti on kaikki ne visuaalisine kuvineen ja elementteineen ja näkyvineen, mutta myöskin se, että miten leffan loppu oikeasti, vaikka sen suhkollisesti muistutti kuitenkin paria tiettyä Cameron elokuvaa. Se oli se lopun battle action sequence, vaikka se on aika paljon CGI, niin kuin field festiä. Se on oikeastaan jotain niin komean näköistä kankaalta katsottuna kuin jostakin tuommoista pienemmästä. No ei tullut kuitenkaan mikään niin pieni ulkari kuitenkaan mulla on, mutta kuitenkin se olisi ollut semmoinen niin kuin jei, vaan niin kuin teatrassa on silleen, oh, this is so cool, niin kuin oikeasti. Eli Sam Worthington, joka näyttelee tämän Jake Sullin roolin, niin tämä on harmillista tälle näyttelijälle, koska Sam Worthingtonista ei tullut kovinkaan isoa nimeä missään niin kuin mielessä, ainakaan mun näkemyksen mukaan, koska tämä tyyppi oikeastaan tässä leffossa tosi hyvä, ja alun perin tähän roolin kaavailtiin muun muassa Matt Damon ja Jake Gyllenhaalia, mutta Cameron oli niin kuin semmoinen vastarannan kiski ja sanoi, että ei kyllä se tämä kaveri pitää olla, koska se pitäisi olla mahdollisimman tuntematon kaveri, johon pystyy yleisökin vähän niin kuin tavallaan niin kuin reagoimaan niin kuin oikealla tavalla, niin kuin, että okei, tästä kaverista voi tulla ehkä jonkinlainen sankari kaikesta huolimatta. Ja tämä navi-ohjelma, mikä tässä leffassa toimii, eli tämä Avatar-malli, navi-ohjelma toimii, on se, että se on hieno konsepti kuitenkin siinä mielessä, että tässä pystytään kontrolloimaan tätä navi, niin kuin Avatar-versiota niin kuin sitten tässä navi-maailmassa. Et siinä vaiheessa, kun ihminen on niin kuin tämmöisessä nukutustilassa, joka niin käytännössä katsoen antaa niin kuin vapauden niin kuin mielellään ohjata tätä iso ruumiillista avaruusolentoa tai tämmöistä, mikä tämä onkaan, tämä avaruusrotua. Ja mä tykkään sitä mä oikeasti tuon tekemään tästä pitkä video, mutta sori vaan. Mä tykkäsin siitä, miten muun muassa Grace Augustine, jota näyttelee Sigourney Weaver, alun perin vaikuttaa hyvin tämmöiseltä mulkeramaiselta henkilöltä, mutta sitten se kuitenkin siinä yhdessä vaiheessa, kun tämä Jake Sully huomaa, että miten tämä toimii, tämä avatar-keho, ja miten hän niin kuin suhtautuu navinen niin kuin tähän
ympäristöön, niin siinä vaiheessa, kun Grace heittää siihen semmoisen tämän Pandoran planeetan niin tämmöisiä hedelmiä syötäväksi, niin siinä vaiheessa niin huomaa, että okei, okay, this lady is a nice person, eventually. Ja tota noin, niin tässä myöskin huomataan, mä huomasin senkin asian, että miten navit niin eroavat avatar-naveissa sillä tavalla, että avatarilla, itse naveilla on oikeastaan 4 niin kuin, sormia, kun taas sitten ihmis-avatar-versiolla on sitten noin, niin naveihin verrattuna 5 sormaa, mikä niin oikeasti erottaa toisensa. Ja kaikilla otuksilla tässä planeetassa on 6 raajaa, eli ei ole semmoista niin kuin, otusta, mikä voisi näyttää niin kuin, tämmöiseltä normaalimman eläimen niin tämmöiseltä rajalliselta niin nisäkkäiltä tai tämmöiseltä. Tässä kaikilla niin kuin, otuksilla on niin kuin, niin 6 rajaa, mikä niin kuin, tekee niistä tämmöisiä niin kuin, ihan vähän vahvemman oloisia osittain. Ja sitten se, että mikä niin kuin, ehdottomasti tämän planeetan sisällä oikeasti toimii mun mielestä, on se, että miten se oikeasti eläväisemmän tuntuu niin sisällöltään, koska oikeasti melkein kaikki elää. Kasvit elää, saa jonkun joitakin jostakin maankohdalta yön aikana, syntyy valoa ja miten niin, joka puolella oikeasti on jonkinlaista tiettyä valoyhdistelmää. Ja miten se oikeasti tuntuu planeettana oikeasti niin eläväiseltä, että on oikeasti vaikea kuvailla, miten tätä elokuvaa oikeasti on kuvattu, koska mitään, mä harvoin katsoisin tästä mitään behind the scenes osuutta, koska kuitenkin ainakin se, mitä mä oon nähty, niin on just näitä kohtauspaikkoja, missä elokuva on kuvattu. Mä veikkaan, että joitakin kohtauksia on kuitenkin jollakin tavalla muokattu näyttämään CGI:ta ja praktikaalisia efektejä hyödyntäen, mutta enemmän mikä tässä leffassa oikeasti mua on niin kuin, suuresti niin kuin, uudestaan katsottuna mietitytti se, että miten, kuinka paljon tässä oikeasti on CGI:ta verrattuna siihen, että tässä on myös oikeatakin lavasteita käytetty. Sitten se, että miten, tässä oli alussa ehkä yksi kohtaus, minkä kohdalla mä olin vähän niin kuin, vaikka mä en niin paljon ymmärrä CGI:n päälle ja enemmän mikä ymmärtää Corridor Crewsta, niin jonkun aluksen näin alkupäässä leffaa ja mä olin sitä yhtä pintaa oli vähän silleen niin kuin that's not a good effect. Mut se on kuitenkin vaan yksi pieni kaunis verhe, yksi pieni kaunis verhe kuitenkin siihen verrattuna. Mut palatakseni näihin vaikkapa just tähän Jake Sully-hahmoa, niin on hieno mitä tämän leffan aikana, kun tää löytää tämän Navi, heimon löytää sitten ja nää tutustu näiden kulttuuriin ja miten ne puhuu ja tällä tavalla. Niin se on hieno, miten tästä Jake Sully-hahmosta kasvaa niin kuin tässä Navi-personana aika paljon kuin semmoinen lähestyväisempi. Kun taas sitten, kun hän palaa ihmismuotoon, niin se ei kuitenkaan mun mielestä niin kuin näyttely ole mitenkään mun mielestä niin kuin huonona, mutta kuitenkaan se, että Jake Sully niin kuin itse niin kuin tämmöisenä ihmishahmona, joka aika paljon lähtee auttamaan näitä Guardiansia, joita näyttelee Stephen Lang, niin sitä huomaa, miten, niin kuin, miten niin kuin sokea oikeasti hän on kuitenkin tämän Guardians, mikä tässä onkaan, niin tämän käskylle ja neuvonannolle, mikä niin kuin oikeasti johtaa sitten tähän vääjäämättömän suureen taistoon, jossa on ihmiset vastaan navit. Et niin kuin mä en ole vaan ymmärtänyt, missä vaiheessa hän tajusi itsekin, että mikä tässä on tämä homman oikea niin kuin peli niin kuin liittyen tähän planeettaan tuloon. Ja tässä on just nimenomaan sekin, että miten niin kuin tuli vaikka leffastansa susien kanssa ja vaikka viimeinen mohikaani, niin miten oikeasti niin kuin tämmöinen, niin kuin käytännössä katsoin, tämä idea siitä, että miten tutustutaan viholliseen kuitenkin tarkemmin, niin sieltä voi löytää tämä semmoinen oikeallinenkin puoli, mutta tämä on kuitenkin siinä mielessä erikoisempi lähestymistapa kuitenkin, siinä mielessä tämä kuitenkin tapahtuu kaikki avaruudessa, ja sitten siellä on tämmöinen niin hyvin alkuperäis kansamainen niin tämmöinen avaruusrotu, joka oikeasti on joutunut elämään omaa niin elämänsä tämmöisessä planeetan ilmiössä, tässä planeetassa, ja sitten yhtäkkiä sinne lappaa niin ihmisporukkaa tekemään tämmöistä tutkimusta, mikä sitten johtaa henkilökohtaiseen sotaan
missä oikeastaan heillä ei ole mitään tekemistä, kun vaan ihmiset aloittaa sen. Ja voi sanoa, että James Cameron, joka aikoinaan tehnyt tyyliin niin tämmöisiä elokuvia, missä tämmöinen metallirunkoinen robotti saapuu tulevaisuudesta, tulevaisuudesta tuhoamaan tulevaisuuden pelastajan, jonka on siittämään sitten niin kuin tulevaisuuden pelastaja, niin kuin tämän äidin ja jne. Niin tämä Avatar on enemmän tämmöinen elokuva, missä oikeastaan Cameron ei peittele, että hän rakastaa luontoa, eli sanotaan, että hyvin semmoinen niin kuin, en halua niin kuin turvata luontoa tällä Pandoran planeetalla niin kuin ilmiönä muutenkin. Ja erityisesti se, mikä niin kuin tästä planeetasta oikeasti tekee niin kuin semmoisen hyvin lähestyväisen niin kuin visuaaliselta ilmiöltä, on se, että miten muutenkin niin kuin tämä Navi-kansa on joutunut myös tottumaan elämään näiden villipetojen ja muidenkin ympärillä, koska kuitenkin heillä on käytössä tämä palmikkohiussysteemi, jossa on tämmöinen kiinni, joka sitten ottaa yhteyden joka tämmöiseen hevosmaiseen otukseen tai tämmöiseen lentävään otukseen. Mä en muista mikään näiden otuksen nimi oli, mutta kuitenkin semmoinen, joka on, niin kuin on vielä hostailempi kuin tämä hevosmaisempi otus. Mutta myöskin se, että miten nämä turvautuu enemmän tämmöiseen henkiseen niin kuin tilanteeseen, niin heillä on semmoinen oma siilunpuu, jossa tosissaan niin kuin tavallaan saattaa herätä joskus ihmisen, niin kuin, tai niin kuin näitä naveja niin kuin eloon, tai ne jää sinne sitten niin kuin, tavallaan muistoihin tai erilaisen tilanteeseen. Ja tässä niin kuin on mukana myöskin osittain shamanismia mukana erään haamun mukaisesti. Ja mutta se, että miten kun Jake Sully päätyi tähän Navi-kansan sisälle tässä Avatar-versiossaan Navina, niin ajan myötä hänkin huomaa oikeastaan, että nämä ihmiset, ketkä päätyi tänne planeetalle näiden vuoksi, niin ihmiset niin kuin näkee nämä Navit niin kuin tämmöisenä, no ei sinänsä uhkana, mutta semmoisena niin kuin vähän häiriötekijänä. Ja yleensä kun on tämmöisiä skifi-leffoja, missä niin kuin ufot hyökkää niin kuin maata kohti lentävillä aloitusillaan tai mikä tahansa niin kuin liittyen semmoisen on, niin niitä on tehty niin monta kertaa. Niin kuin tyyli maailmansota ja Mars hyökkää ja Independence Day, you name it. Missä niin kuin oikeasti me niin kuin ollaan tavallaan niin kuin niille se niin kuin semmoinen, että ne näkee meille niin kuin vihollisena tavallaan siinä vaiheessa. Ja meidänkin niin oikeasti pitäisi puolustautua niitä kohtaan. Mä en ole varma, onko tämä nyt kuitenkaan sitten mun niin kuin, tämmöistä hurpaista hömöttelua, mutta mä itse näen Avatarissa semmoisen paremman puolen, että vaihteeksi me nähdään, miten tämä Navi-kansa vaikuttaa semmoista avaruuskansalta, tai niin semmoista avaruusrodulta, joka niin kuin oikeasti tuntuu olevan enemmän niin kuin tämmöinen, joka osaa oikeasti puolustaa toisiaan, mutta myöskin itseään niin kuin kansana niin kuin ihmisiä vastaan. Ja yleisesti ottaen, mitä meistä ihmisistä voidaan kuvitella fiktiivisen median sisällä ja fiktiivisten hahmojen kohdalla, niin yleisesti ottaen, vaikka niin kuin jos Godzillakin 98-vuoden elokuvassa tosissaan hyökkää New Yorkia ja näkee meidät niin kuin tavallaan häiriötekijänä näin, niin totta kai meidän pitää hyökkää tämmöistä jättimäistä hirveätä vastaan, että me saataisiin se voitettua, niin olisi päivä taas mallinen, aurinko paistaa ja kaikki voi mennä piknikille. Jotenkin musta tuntuu, että aina kun niitä leffoja katsoo, niin nykyään katsoo niin tyyli King Kongia tai tämmöisiä näin, niin huomaa, miten oikeasti me ollaan heti niin samaan jotain uhkaa kohtaan, niin kuin, että we have to destroy this. On kuitenkin poikkeuksia, niin kuin Cloverfield Monster ja kaikki tämmöistä näin, mutta jotenkin me huomataan niin kuin semmoinen niin kuin näkemys näistä, että meillä oikeasti on pakko niin kuin saada tämmöinen tila pois tietä. Ja tästä tietysti Stephen Langin näyttelemä, tämä generaali, tämä oli nämä tämmöiset niin kuin sähän leikkaamat sideburns mukana väärän kohtaan tässä hiuksessa, niin tämä hahmo on mulle tämä leffan eikä suurin ongelma, koska tästä hahmosta voi tulla paljon ehkä myös syvällisempikin
vision tämmöiseen, että niin kuin jotakin toisenlaisempaa näkökulmaa tälle hahmolle, miten hän näkee niin kuin napit, koska kun se on kuitenkin ilmeistä, että hän näkee nämä, ei pelkästään häiriötekijänä, mutta tämmöisenä niin kuin helppona maalitauluna kaikkea niin kuin iskua kohteen, niin kuin tyyliin loppusodassa oikeasti vaan, se ei mistään muusta välitä, kun se vaan kuppia siemasee, ja no niin, fire, niin kuin tyyliin, niin kuin, there's your villain, just fire at will with these aliens. Ja sitten tota noin niin se mikä mua kanssa vähän häiritsi tässä niin kuin oikeasti häiritsi tässä hahmossa on se, että niin kuin tästä ei saa semmoista niin kuin uhkatilannetta oikeastaan mitenkään käsityksellisesti mukaan. Samaten myöskin Giovanni Ribicin tämä, joka niin kuin etsii tämmöistä unobtainium, tämmöistä systeemiä, mikä maksaa maltaata niin kuin maan pinnalle asti, niin tota vähän niin kuin hänenkin tavoitteensa vähän niin kuin jää tällaisen niin kuin vähän niin kuin etäisessä kuitenkin tästä koko suunnitelmasta, mutta mä en tiedä sitten missä vaiheessa tämä Goldridge, mikä tässä onkaan tämän, tämä hahmon nimi, niin tota niin kuin mikä on oikeastaan hänen tavoitteensa tähän naviplaneettaan, niin mä vähän veikkaan, että se niin kuin mä veikkaan, että se ei enää ottaa niin kuin mitään kantaa tämän Giovanni Ribicin hahmon tota, niin kuin näihin, tähän metodiin, vaan aika paljon kuitenkin ottaa hyödykkeen siitä, että hei, nämä on helppoja tyyppejä pistää matalaksi näitä siniset avaruuskissa. Mä ei muuta kuin vaan tulta munille ja siitä vaan. Näin mä vaan itse tämän asian näin. Mutta enimmäkseen mikä tässä leffassa mulla niin kuin lisällisesti ottaa mukaan niin kuin hyvänä makuna on se, että miten paljon niin kuin James Cameron luottaa tähän CGI-maailman käyttöön. Ja se mikä mulla on ollut ongelmana Robert Zemeckisin ja muiden ohjaajien kohdalla, jotka tekee nykyään sitä, että ne ottaa aika paljon CGI-hyödykkeitä mukaan. James Cameron otti mukaan CGI pelkästään tarinan tukemiseen. Kuten kaikki tietää, tehtiin Abyss, siinä on tietoisesti muutama CGI-kohdus, mikä tukee tarinaa. T2 me saadaan T-tonni ja muutama tehosta siihen vielä mukaan. Mutta myöskin niin tyyliin Titanic tehtiin puoleen toisen niin CGI, niin korjaan, ei CGI vaan Special Faction voimin, eli käytettiin SFX:ää. Ja tota, Special Faction, ja sitten muun muassa tota, noin, niin, oli myös muitakin leffoja siihen päällä, mutta James Cameron kuitenkin pystyy olemaan sellainen ohjaaja, joka ei tee CGI:sta niin semmoista, niin kuin, tai Special Faction niin semmoista, että ne on niin kuin, tavallaan niin kuin, siis esillä se elokuvan sisällä. Mutta tietoisesti kuitenkin itse huomaa sitä avataria tehdessään varma, että on kuitenkin niin hieno teknologia, että tämä oikeasti menee niin kuin eteenpäin. Siitä lähtien, kun vaikkapa George Lucas teki Star Warsin tai Steven Spielberg teki Jurassic Parkin tai Stanley Kubrick teki 21 avaruusseikkailun tai tämmöisiä näin. Et niin kuin hän huomasi kuitenkin, että niin paljon kuin teknologia oikeasti kehittyy, niin mäkin voin sitä pystyä kehittymään vähän vielä pidemmällekin. Ja vaikka Robert Zemeckis on tehnyt muutaman ihan hyvän kyllä kuitenkin CGI-elokuvan, jossa myöskin käyttää myös special effectsia hyödykseen, mun mielestä James Cameron tekee sen paljon paremmin tämän elokuvan myötä. Se osoittaa sen, että vaikka tässä käytetään special effectsia ja myöskin CGI:ta, se pystyy luomaan tämmöisen maailman, mikä oikeasti tuntuu mahdollisimman uniikilta. Ja vaikka siinä on viittauksia niin Pocahontaksen ja sun muihin elokuvamiehiin tota verrattuna tai verrattu, sitten on kuitenkin löytyy semmoinen tuoreus sieltä sisältä. Ja tämä itse navikansa tässä leffan sisällä oikeasti tuntuu just semmoiselta, minkä maailma haluaisi enemmän oikeasti tutkia. Mä toivon, että tämä myös tutkitaan tässä jatko-osassa, koska tämän leffan aikana ainakaan mun mielestä ei tullut käsitettä, että missä vaiheessa, että onko tämä Pandoran planeetta oikeasti tämmöinen vedenalainen maailma kuitenkin muutenkin sisällöltään. Eli sitten sekin, että myöskin miten paljon tämä, olisi kiva tietää, mihin asti tätä tarina halutaan oikeasti viedä, koska kuitenkin Cameron on tekemässä tähän vielä, oliko se tämän jälkeen vielä 4 osaa muistaakseni, mikä on oikeastaan aika massiivinen määrä, kun ajattelee tämmöistä, että onko se 6, mä en muista muuta leffaa, että se tekee tähän yhteensä, mutta kuitenkin huomaa, miten
Cameron on valmis jatkamaan tässä maailmassa enemmän. Ja mä voin sanoa tämän tässä ihan henkilökohtaisesti, että tämä on hyvä ratkaisu, koska Terminaattoreita on tehty niin hyrymykkä oikeasti, että mä voin sanoa niiden leffan kohdalla, että no more. Että niin kuin niiden kohdalla voin sanoa, että kaikki päättyy täydellisesti kakkososaan. Mä tuun puhumaan tästä myöhemmin sitten tässä Cameron-videossa seuraavaksi, koska mä olin alun perin tätä ideata vasta, että Cameron tekee tämmöisiä elokuvia, missä on tämmöisiä sinisiä avaruuskissoja, jotka vaan niin kuin tavallaan on niin kuin tämä the next new thing in cinema. Mutta mä enemmän kuitenkin olen nyt sitä mieltä, että hyvä, että ne on ottanut tämmöisen tien eteensä, koska tämmöinen oikeasti mun mielestä voi ehkä myydä paljon paremmin, kun puhutaan siitä meidän teknologisesti kehittyvien elokuvien suhteen. Ja me nähdään jotakin mahdollisimman uusia tarinoita. Ja nyt kun on näiden social justice warriorien tapa hyöty käyttää internettiä semmoisena alustana, että ruvetaan hyötykäyttämään näitä tiettyjä sanoja, jotka oikeasti ei muista mitään muuta kuin, että se on vaan niille heille turvasana merkitäkseen, että miksi tämmöinen elokuva ei pitäisi olla olemassa ja minkä takia tämmöinen sarja pitää olla olemassa ja minkä takia tämmöiset naisahmot pilaa tämmöisiä asioita jne. Mä oikeasti haluan lopettaa sen sanan käytön kokonaan, koska oikeasti se on niin turha sana. Ja mä luin tässä tämmöisen Leffa Hamsterin blogin liittyen tähän aiheeseen, voi sanoa, että joo, ei se ole mikään ihan kaikkinen hyötyinen, mikään kovinkaan paras sana käyttää, jos joku oikeastaan luottaa sen käyttöön. Niin nyt kuitenkin saadaan tämmöinen elokuva, joka oikeasti voi olla semmoinen hyvä suunnannäyttäjä myös tuleville vuosille, koska kuitenkin tämmöinen kamera haluaa jatkaa näitä elokuvien tekoja, onko se muistaakseni 5. vai 6. osaan asti, mikä kertoo siitä, että nyt joka joulu tulee sitten uusi Avatar-elokuva, mikä oikeastaan mun mielestä on hyvä idea, jos näin meidän joka joulukuun tulla sitten, jos näin on suunniteltu näin, joka vuoden sisään tulee semmoinen uusi Avatar-elokuva. Ja kuitenkin näitä elokuvia tehdään kuitenkin vuosittain, niin kuin nyt tekee Marvel, tekee näitä ihan niin kuin niin monta kuin vaan pippuri kasvaa, ja ne on tämmöisiä hyviä, että istut vaan siihen penkille ja jauhat popparia vaan kurkusta alas ja vedät vaikka spraittia tai fantaa niin paljon kuin napapuskee niin se elokuvan aikana, niin ne on semmoista hyvää popparia, että niitä tehdään, mutta kuitenkin tämä James Cameron haluaa kuitenkin jatkaa näiden navien maailmaa, ja mä olen tyytyväinen tähän ratkaisuun. Alun perin en ollut, koska mä haluaisin nähdä jotain uutta James Cameronilta, vaikka uuden Terminator-elokuvan tai uuden Alien-elokuvan tai jonkun ihan täysin erilaisen CGI-elokuvan tai tämmöisen seikkailuelokuvan. Ja vaikka miehen Spider-Man-elokuva ei koskaan toteutunut, sen juoni oli kuitenkin mahdollisimman hieno. Mä kuitenkin toivon, että James Cameron on tyytyväinen tähän ratkaisuun tuodakseen meille näitä naveja sitten ja jatkaa niin kuin tämmöistä toivon elätystä, että ihmisiä kiinnostaa nämä Avatar-elokuvat edelleen jatkossakin. Eli jos seuraava sijoittuvassa saa veden maailmaan, en tiedä sitä mihin mennään seuraavassa, käydään seuraavassa tätä planeetan niin kuin tätä alkuperää, että mistä tätä porukka on tullut, onko niillä aikaisemmin ollut minkälaisia vaikka niin kuin heimotaisteluita, ja kunhan vaan niin kuin ne pysyy tällä alueella, mutta jos tulee mukaan jotain ihmishahmoja, niin that's fine, mutta jos huhut kuitenkin tämä kiertää ja pitää mahdollisesti paikkansa, niin tässä jatkossa voidaan myös nähdä Stephen Lang ja Sigourney Weaver, no totta kai Sigourney Weaverin näkeminen voi olla ehkä mahdollista, koska let's see what happens in the end. Mutta mä toivon kuitenkin, että Cameron ei kompasta tämän jatko-osan kanssa niin kuin liiallisuuksiin tuomalla semmoisia hyvin ilmeisiä käänteitä, vaan niin oikeasti enemmän pitää mennä tarinaa tasapainossa ja luottamalla siihen, että myös visuaalinen tarinankerronta myöskin pitää elokuvan niin kuin tavallaan elossa sen sisällä sitten mukaan lukien.
Unohtui vielä mainita näistä näyttelijöistä, kun mä puhun Worthingtonista ja Sigourney Weaverista. Ja tosissaan on mukana myös John David Moore, joka näyttelee Normia, joka on aikaisempi kokenut tästä Avatarin niin näistä ohjelman niin näistä konkareista. Niin mukana näissä naviheimossa löytyy C.J. Sponderin näyttelemä tämä shamaani, mä en muista tämän hahmon nimeä, mutta muun muassa tämän heimon, tämän naviheimon päällikkö, eli taas nimi, karkoa, häntä näyttelee West Study, ja siinä on kuitenkin yhteys kuitenkin viimeisen Mohikaniin, niin on tämä Neiter, jota näyttelee Zoe Saldana, joka sitten sen jälkeen teki myös saman vuoden aikana Star Trekin, eli kuitenkin hän on aika skifipainettinen naisnäyttelijä. Mä tykkäsin, miten hänen ja Jake Sullyn, eli tämä alkupää niin elokuvaosassa tässä niin vaikuttaa hyvin semmoiselta niin vastahakoiselta suhteen alulta aika paljon, mutta tässä kuitenkaan mun mielestä tämä suhde ei kuitenkaan mikä niin merkittävä tekee kuitenkaan näiden kahden välillä, koska aika paljon kamera luottaa siihen, että miten niin Jake Sully niin kuin, sen on vaikea tottua tämmöiseen heimoon kuitenkin, koska hän ei kuitenkaan aikaisemmin kontrolloinut tätä Avatar-kehoa, niin tämän leffan aikana niin huomaa, miten kun hän tässä Avatar-kehossaan on, niin hän, kun hän tutustuu tähän kulttuuriin, niin hän rupeaa huomaamaan asioita sen Garagin tehtävän yhteydessä. Hän huomaa asioita, mikä oikeasti hyvin paljon poikkeaa siitä, miten niin kuin, ihmiset niin kuin näkee nämä avit sitten, navit niin kuin tämmöisenä, niin kuin, niin kuin tämmöisenä häiriötekijänä, mutta myöskin mahdollisena vihollisena, vaikka kuitenkin tämä on hyvin rauhaan rakastava kansa kuitenkin. Niin miten tämä Jake Sully, niin kuin, joka löytää tämän Neiterin, niin, tämä näiden välinen niin kuin kemia oikeasti muodostuu enemmän näissä yksittäisissä kohtauksissa, mutta myöskin niissä hetkissä, milloin huomataan, että Neiterkin puhuu englantia, mikä niin kuin oikeasti on niin kuin semmoinen hyvä puolen niin kuin tuominen tähän esille, koska mä unohdin kokonaan, että puhuko kuitenkaan Neiterikään kuitenkaan englantia sitten siihen yhteyteen. Mutta kuitenkin se, että miten tämä Jake Sullyn ja Neiterin niin kuin tämä suhde oikeasti evolvoituu elokuvan aikana semmoisessa pienissä montaaseissa luomalla semmoisen käsityksen, että Jake Sullystakin voi tulla paljon suurempaa kuin pelkästään vaan tämmöinen ulkopuolella tullut muukalainen, joka oikeasti myös tulee itse niin kuin tavallaan tämän kansan tai alkuperäiskansan ja heimon niin kuin tämmöinen uusi jäsen, joka sitten loppujen lopuksi nousee tämmöisessä niin kuin suureksi sotureksi, spoilers, whatever. Mutta tämä oli kuitenkin siinä mielessä valaiseva kokemus, kun katsoo uudestaan tämän elokuvan sen takia, koska mä halusin pitää mieleni mahdollisimman avoimena tämän leffan kohdalla, kun mä pääsin tämän katsomaan saliin, ja leffa kun päättyi, niin mä olin niin kuin sitä mieltä, että tämä ehdottomasti piti kokea Kankaalta paljon paremmin kuin tämän pienet olut, koska mulla oli yhdessä vaiheessa alun perin idea katsoa tämä pitkästä aikaa Disney Plusan kautta, niin mä ajattelin, että en mä oikein tuohon oikein pääsemään niin mukaan ollenkaan, niin mä ajattelin, että no, katsotaan, jos tää luisi tänne, että niin koskelle sitten, niin tulikin ja mä pääsin katsomaan tän, ja voin sanoa, että kannatti käydä katsomassa. Tää oli ehdottomasti hieno kokemus nähdä uudestaan Kankaalta, ja nyt itsekin ymmärrän, minkä takia tää oli meikäläisestä pois niin kauan pois tutkasta, että mä en pysty antamaan tälle mitään enempää. Se isompaa tähtimäärää kuin IMDb-arvoasteikolla mä annan tälle 9.60. Ja jos mä antaisin tämän verkotusjuomapisteen, mä antaisin tälle 4.5. Double toasted termein mä antaisin tälle full price, high full price. Ja sitten on näitä muitakin näitä, ketkä tekee näitä arvosteluja, mutta kuitenkin niin meikäläinen antaa 9.60. Tämä on just semmoinen kokemus, mikä oikeasti kantti kokea Kankaalta, ja mä en voi sanoa kuvata oikeastaan sitä hetkeä, kun mä pääsen kokemaan näitä tiettyjä kohtauksia niin kuin uudessa näkökulmasta katsottuna
niin kankaan sisäpuolelta, ja oli tämä niin semmoinen elokuva, mikä oli ehdottomasti worth a watch niin kuin monessakin mielessä. Ja semmoista. Mutta tosissaan, pallo taas teille. Oletteko itse nähnyt Avatarin aikaisemmin? Mitä mieltä olette itse elokuvasta? Ja kävitte katsomassa tämän uuden teatterijulkaisun uutta elokuvan varten. Mitä mieltä olette tänä päivänä katsottuna uudessa tästä elokuvasta? Ja ja vaikkapa sitten, että kommenttikentän alapuolelta, mikä on teidän suosikki James Cameron elokuva. Mä tiedän yhden henkilön, joka sanoo, että True Lies, mutta mun oma suosikki on Aliens, koska mä oon vuosien jälkeen ruvennut arvostamaan sitä elokuvaa eikä enemmän Cameronin parhaimpana elokuvana. Ja mä tuun puhumaan sitten Cameron videolla, mikä on mun suurin piirtein top 5 sitä hänen elokuviin viitattuna sitten mun oma listaus. Semmosta. Seuraava kerran sitten kanavalla puhutaan häistä ennen hautajaisia, kun arvostellaan Kari Ketosen tuorein ensimmäinen esikoisohjauselokuva nimeltä Häät ennen hautajaisia, jossa tähtinä on muun muassa on Antti Luusuoniemi ja Inka Kuustonen ja kolmatta kertaa tämän vuoden aikana. Nice. Ja sitten eteenpäin siitä sitten seuraavalla viikolla mä käyn katsomassa siinä retken. Ja sitten siinä on pieni etappi odottaa sitten, kun tulee tämä kikka-elokuva, jonka pääsen katsomaan sitten. Tämä on mukaan hyvin fiiliksin, koska, kikka. Ei mulla muuta. Seuraavan kertaan valmistaudutaan katsomaan sitten jotain seuraavaa juttua, niin ei mulla muuta.